No niin, nyt meillä on täällä sitten oikea ryssä vieraana. Aikaisempiahan meillä on ollut jos jonkun näköistä elämän kaltoin kohtelemaa, mutta kyllä nyt on saavutettu ehdoton huippu. Me olemme valaisseet ryssän kehnosti, ettei ryssän naama näy. Ja sitten ryssä muuttaa koko haastattelun ajan tuota ryssän ääntä. Hän on entinen ryssä. Kas kun minäkin menee halpaa ja sanon häntä ryssäksi. Hänellä ei ole mitään nimeä, kai ryssä saa riittää. No niin, tervetuloa ryssä. Kiitos. Milloin se huomasit itsessäsi tuon ryssyyden? Ryssyyden varsinaisesti huomasin 14-vuotiaana. Vasta. Siellä asti mä olin ollut kuin kuka tahansa meistä. Mutta etteikö se hyvänen aika olisi syntynytkin ryssänä? Olen toki, mutta minä vasta 14-vuotiaana huomasin olevani ryssä. Niin, ryssällä kestää niin kauan huomata olevansa ryssä. Niin, minulle sanottiin se, kun olin 3-vuotias ja 14-vuotiaana, mitä se jo tajusi. No niin, se meni se aika siihen. Niin. Kertoisitko hieman tuosta lapsuudestasi ennen kuin menemme näihin järisyttävimpiin? Minä synnyin Pietarissa tai Leningradissa silloin ja ryssänä. Joo, kyllä tuo riittää jo. Kiitos. Aika paljon. Siinä on lähtökohtaa ihan tarpeeksi tulevalle kauhistukselle. Lelut olivat puusta. Puussa. Puusta. Puusta, jaa. Niin. Ai kauheeta. En minä tiedä. Puulelu. Missä vaiheessa sä huomasit, että ryssä alkaa käyttää kuttaperkkaa lelumateriaalina? Ei, kuttaperkkaa. Niin, tiedä mikä se on? Ei se. Perkeleen viekkoa käytä vieläkään kuttaperkkaa. Ei vai? Ei kuttaperkkailla vielä yltänyt sinne ryssään asti. Joo. Niin. No niin, joltakin kauhistukset on sentään säästytty. Niin. No niin, mistä sä luulet, että tämä ryssy sinuun tuli? Kyllä se varmaan vanhemmilta tuli. No niin. Sitten alun perin, mutta myöskin mun veljeni ja sisareni ovat kaikki ryssiä. Joo. Ja setä, eno, täti, isoäiti, maatuska on lukke. No kuis pitkälle sä sitten myöhemmässä vaiheessa menit tuossa ryssimisessäsi? Sä ryssit koko aika. Mä ryssin aivan koko ajan, kun mä heräsin aamulla, mä olin jo ryssä. Niin. Mä menin aamutsajulle, niin mä olin ryssä. Mä yritin tehdä kaikki hommat, mitä mä tein, oli näitä niin sanottuja ryssähommia vaan. Ei tullut mitään mistään. Kaikki meni niin kuin sanotaan ryssiksi. Olit sä millään tavalla ahdistunut niin kuin sisäisesti siitä, että sä oot ryssä? Olin. No mistä sä ammennat sitten voimaa niin kuin siihen, että miten sä haluaisit päästä pois, kun ympärillä on pelkkiä ryssiä? Se oli kamalaa. Kyllä mä halusin koko ajan päästä pois, mutta ei voi ryssää. On ryssä, vaikka voissa paistetaan, niin kuin sanotaan. Ja voitahan meillä ei ollut, vaan rypsiöljyä. Niin, että olisitko tietenkin paistaneetkin itseäni voisin. Kyllä, mä olisin paistanut. Mä voisin paistaa itseni, jos mä olisin päässyt ilti ryssyydestä. Mutta ei voi ollut voita. Ja ryssä on ryssä, vaikka voissa Vähän täytyy tässä tällä tavalla, koska kyllähän se totuus on, että kyllähän sä haisetkin vähän. Haisetkö? Joo. Ihan selvästi. No, missä vaiheessa, miten sä pääsit sitten eroon siitä ryssyistä? Junalla. Jaa. Niin. Niin, että tuli ihan Vaalimaan kautta. Tuli, Vainikkalan kautta. Niin. Vainikkalan kautta junalla tulin ja aloin suomalaiseksi. Tässä sitä nyt ollaan oltu jo. No hitsi, joo. 12 vuotta ihan. Joo. Tämän maan kansalainen. Jaa. Ei siinä mitään. Niin. Ja ei ole pienintäkään halua enää sinne menneisyyteen. No ei kai, ei. Ryssyys on taakse jäänyt elämää. On. Se on taakse jäänyt elämää. Mä toivon kaikille muillekin rikollisille, jotka tulee Suomeen, että unohtaisi se ryssyyden alkaisi reilusti suomalaiseksi, niin silloin se ammattiharjoittaminen käy paljon helpommin ja ei ole ennakkoluuloja. No aika jännää toi, että te ihan noin raakalta kädeltä sanotte, että rikollisuus ja ryssyys on sama asia. Onko se? No kylläkin minun kohdallani. Niin mä poleemisesti vaan kysyn, onko se? On sinun kohdallasi. Onko niin muita? No ei minä tunne enää ryssiä, paitsi meidän porukka. Niitä on aika paljon. Joo, kuitenkin. On. Meitä on siinä 12 kaveria, jotka ratsataan täällä autoja ja viedään niistä kasettimankat ja myydään meidän tyttöystäviä täällä ja muutenkin tehdään kaikkea tällaista kivaa. Niin ja elämä on kohdalla. On. Mulla menee nyt hyvin. Aika hienoa. Joo. Hitto. Tällä tavalla se voidaan päästä eroon kaikista pahimmastakin ongelmasta. Ei se ryssäkään ihmistä kummempi ole kumminkaan. Niin. Joo. Niin. Joo. Joo. Ja seuraavalla kerralla meillä on joku kummitus taas vieraana täällä. Saanko tuon kameran mukaan? Ei.